Joo, tässä taas. Historiasta olisi aina hyvä ottaa oppia ja muistaa se, ja ymmärtää vähän asian yhteyksiä. Kanadassa parlamentti ei oikein nyt ollut mukana tässä, tai itse asiassa emme tiedä, oliko kukaan, että miten tässä näin kävi. Tässä oli tällainen mielenkiintoinen, että kanadalais-ukrainalaistaustainen sotaveteraani sai Kanadan parlamentissa suosiostukset, kun Ukrainan presidentti Zelenski oli vierailemassa. Mutta tässä oli sitten paljastunut, että vaikka tämä oli taistellut Venäjää vastaan toisessa maailmansodassa, ne oli tässä tapauksessa taistellut Natsi-Saksan puolella. No ei tässä nyt mitään uutta, suomalaiset oli Natsi-Saksan liittolaisia ja meiltäkin lähti SS-miehiä taistelemaan venäläisiä vastaan. Ei siinä sen puolesta. Se, että osallistuiko ne hirmutekoihin, ehkä osa osallistui, ehkä ei. Pitää muistaa, toinen maailmasta oli aika verinen näytelmä sinänsä. Se oli sisäisesti ja ulkoisesti hyvin, no, hyvin karua ja kylmää menoa tässä vaiheessa. Ja tässä nyt tuli mielenkiintoista, että Kanadan parlamentti, kun puhemies esitteli ylistää juutalaistaustaiselle Zelenskille tässä SS-miehen. Se on aika mielenkiintoinen tilanne. Esittelet SS-taustaisen miehen juutalaistaustaiselle presidentille. Eli no, voihan tässä vähän mielenkiintoisia juttuja vetää. Ja pitää tietenkin historiasta muistaa. Ukraina oli kärsinyt aika pahasti sitä Holodomorista, suuresta nälästä Venäjän aikana. Miljoonittain ihmisiä kuoli sinänsä. Ja sitten kun sota natsien ja neuvostolit ja venäläisten välillä alkoi, niin osa ukrainalaisista oikeasti kannusti, että kun ne tuli, ne natsit sinne ajaa venäläiset pois. Tietenkin natsit ei ollut sen parempia isäntiä jossain vaiheessa ja mielipide muuttui nopeasti. Mutta osa liittyi Saksan riveihin sinänsä varsinkin sodan loppupuolella, kun Saksa huomasi, että hei, niitä onkin vähän enemmän kuin meitä, meidänkin pitää värvätä jotain. Mutta se oli vähän silloin myöhäistä sinänsä. Ja osa tietenkin ukrainalaiset taisteli myös venäläisten puolella natsi-Saksaa vastaan. Että tämä on oikein sellainen hyvin sotkunen tilanne sinänsä. Jotkuhan väitti, että itse asiassa eikö se kuuluisa valokuva Berliinin valtauksesta, niin eikö siinä ole kuvaaja ollut ukrainalaistaustainen sinänsä ja muuta sotasankaria oli sinänsä myös vastustavia ja niin päin pois. Eli pitää muistaa, hyvin sotkunen tilanne tietyltä osin. Mutta tässä on se niin kuin sen, että miten Kanadassa kukaan ei niin kuin tullut ajatelleeksi tätä. Kukaan niistä parlamentissa istuvista puhemiehistä, se joka esitteli se ja ajatteli tuoda tämän niin kuin ihmisen esille, eikö siellä ollut perustietoja ehkä historiasta? Tai pystyisi ymmärtämään, että hetkinen, tämä taisteli venäläisiä vastaan itärintamalla. Mitkä sen taustat on sinänsä? Ja muita vastaavaa. Näitä ei niin kuin selvitetty ja internet tietenkin rupesi selvittämään sitä tässä vaiheessa. Eli tämä on osoitus tietyllä tavalla ehkä koululaitoksen epäonnistumista tai tietyllä tavalla osoitus siitä, miten lammasmaisesti päättäjät toimii, kun ne seuraa vain johtajaa sinänsä ja sitten ei rupeaa kyseenalaista. Vasta myöhemmin sitten pyytelee anteeksi puhemies ja muita vastaavaa. En tiedä, lähetetäänkö se SS-mies nyt tuomiolle jonnekin tai muita vastaavaa. Eli tämä on niin kuin osoitus siitä, miten ihmiset ei tiedä taustoja välttämättä asioista. Miten monimutkaisia ja monisyisiä voi olla jossain tapauksessa. Ja miten, että kun joku taistelee jotakuta vastaan, ei välttämättä tarkoita, että se on niin kuin hyvä ideologia tai muun kannattava. Tietysti emme tiedetä kaikkia taustaa sinänsä. Niin kuin sanoin, taisteltiin ihan mekin Natsi-Saksan liittolaisena ja Suomesta lähti niitä SS-miehiä taistelemaan itärintamalla ja oli muutenkin. Eli tällainen pikkujuttu pitäisi muistaa tässä vaiheessa. Ja osoitus sinänsä, miten pitkät juuret tällaisilla konflikteilla oikeasti on. Mutta no, nyt tulee uusi konflikti tässä vaiheessa ja katsotaan nyt, miten tämä menee. Mutta niin kuin sanoin, osoitus siitä, miten hyvinkin koulutetut ja muut ihmiset, joita voi kämmätä pahasti. Mä mietin, että tässä on mielenkiintoinen keskustelu siinä, niin että kuka tämän idean oikeasti sai ja miksi ei kukaan tarkastanut mitään tällaista ja muita vastaavaa. Jaetaanko vähän potkuja sinänsä jollekin alaisille tässä vaiheessa. Ainakin suosittelisin tässä vaiheessa kanadalaisille. Tässä kaikki. Jatko.